Kesä on ollut sateinen. Vasta nyt elokuussa on aurinko paistanut. On kiire saada heinät talteen talven varalle. Heinänkorjuu vie 2-3 viikkoa. Heinä niitetään, haravoidaan ja nostetaan seipäille. Seipäille nousee myös kukkia ja yrttejä. Jos pouta jatkuu vielä jonkin viikon ajan, on eläimillä ruokaa talveksi. Kesän kukat taittuvat jatkamaan eläinten ja ihmisten elämää. Eihän niitä muuta kuin niitetään nyt heinät vaan kuivamaan ja sitten kasvaa siihen sitä ruohoa, niin sitten elukat syövät sitä. Niin, nyt se satos sinne, se kasvaa. Se sitten komiata syksykesällä, kun se on vihottaa. Se on kuin ruislaiho sitten se. Niin, elukat syö sitä ennen talven tuloa asti siellä. Sitten keväällä taas se aloittaa uudestaan sitten. Sinne ei käy sitten elukoita laskeminen se syömään, että ne sitten kukkii komiasta sitten tuolla juhannuksen seutulla. Viikatteen työ ja karja ovat tuottaneet nämä luonnonniityt, kedot ja ahot, nyt jo niin harvinaiset. Lehmät ja lampaat elävät talven tuoksuvien heinien varassa ja elättävät samalla ihmisen pitkän pimeän talven yli. Karja myös lannoittaa maan ja tuottaa näin monenlaisia kasveja ja hyönteisiä. Ne puolestaan elättävät linnut. En tiedä sitten, olisiko se siinä sitten, että kun ei käytetä noita myrkkyjä eikä mitään niin paljon kuin tuolla mantereella, kun ne käyttää niitä myrkkyaineita viljapellossakin, niin ei siellä ole kukkia mitään. En minä ole käyttänyt. Nyt on mulla kyllä ne ruiskulaitteet ja on mulla sitä ainetta. En tiedä sitten enää, että toimisiko se nyt. En minä ole enää käyttänyt moneen vuoteen viljaakaan. Kiviröykkiöt kertovat sukupolvien työstä, joka on muovannut tämän maiseman, tämän tavan elää. Armas ja Rauha, sisarukset, jatkavat tätä työtä. Jos työ jää tekemättä, niityt niittämättä, alue kasvaa pian umpeen, kukat ja perhoset katoavat. Viikate leikkaa ja jatkaa elämää, jos vain pouta jatkuu. Kesällä tiellä on mukaan hyvällä veneellä on mennä. Moottorin veneen perässä. Se lasketaan aina iltaa sillä verkot järveen. Muikunverkot. Nythän mä oon laskettu päiväksikin, niitä on laskeneet. Kyllä niitä päivälläkin niin kuin muikkua käy.
No me on saatu niinku ahventa ja siikaa ja muikkua. Talvella tulee mateita sitten kun laskee verkot. Niin. Tuolla mitä on noin Pientäsaaren takana nuo korkeat saaret, ne on möykkysaaria. Ne on ja se metsähallituksen saari. Se on ottanut suojelua. Se on minusta aika hyvä, että siellä kuikot pesii rauhassa. Jos saa sinne ihmisetkin mennä, ei ne sunkaan ole kieltänyt ketään. Se on tuo kuikka, niin se on nyt lisääntynyt enemmän. Niitä näkyy nyt enemmän. Kyllä minä tänäänkin näin tässä rannassa. Se oli ihan lähellä tässä rantaa. Mitäs meillä nyt on sitten tuolla vasikka ja lampaita ja kanojakin meillä oli ennen, mutta ei nyt ole. Nyt helunauha. Se on helun toi pienempi. Tuossa on lampaat näkyy. Ja annettu jauhoja, heinää ja siinä ne kasvaa sit ja vettä annettu juoda. Rauha ja Armas ovat perineet 6 hehtaarin saaritilan vanhemmiltaan. Tila on antanut elannon. Armas on välillä tehnyt töitä vieraalle hevosmiehenä talvisessa tukinajossa. Ennen ajettiin kun rahtia, oikein ajettiin kovasti. Siihen aikaan kun puuta ei ollut koneita, niin minäkin muistan vuonna 60. Syksyllä jo aloitin sula-aikaa ajoja. 1000 koivua melkein toi rantaa ennen joulua. Sitten sain tilin jouluksi, niin se on 160 000 on isoa rahaa taskussa. Semmoisen tilin. Mutta silloin minä nyt kerron, sitä ei ole nähnyt näissä nuorista miehistä Sakkiloissa. Se on harva, joka on sen nähnyt. Sodan jälkeisiä vuosia, se oli 46 eli 5. Silloin kun teki tunnin työtä, niin sai 5000 tunnilla. Suoja. Se on rahatkin, se on 5000 markkainen, se on tuon mittainen. Iso. Siellä ei taida nyt Suorilla oikein vakituisia asukkaita ollakaan kuin mie ollaan. Että kyllä ne on vissiin lähtenyt. Tuossa on ollut tuossa naapurit Suoria. Niissä on ollut kaikissa asutusta. Elukoita oli ja hevosia. Sisarukset käyttävät niukasti lihaa. Omia eläimiä ei raaskita itse syödä. Naudat kuljetetaan syksyisin mantereelle. Paluumatkalla tuodaan uusi vasikka saareen kasvatettavaksi. On tehtävä yli 6 kilometrin hankala vesimatka. Lautalle ja se on laitettavana se. Ennen kuin ne oli pienempiä, niin me laitettiin ne veneessä, 2 venettä rinnattain. Sitten soutamaan, kun ei moottoria ollut.
Hirveän kerrankin muista, minä olin semmoinen nuori poika, niin talutettiin hirveän kauas tuonne lähelle Mäntäharjun asemalta. No siellä oli sitten semmoinen paikka, mihin ne otti sitten karja. Ne oli 2 muuttua. Iltasilla lähettiin, niin me oltiin yöllä sitten tulla puolen yön aikaa siellä. Tietä myöten se on semmoisia kärriteitä, mitä me mentiin, ja hevosteitä. Se on silloin sotavuosien edellä. Syyskuun 13. päivä Armas oli tuomassa uutta vasikkaa veneellä saareen. En tiedä sitten, että miten se vene sitten kaatui sillä lailla. Se läksi sitä vasikkata sitten tuomaan tänne. Sieltä rannasta, niin olisiko kilometriäkään se päässyt tänne. Sehän on se vene siellä mantereen rannalla kumossa. Niin, että miten se kaatui sitten se vene sitten. Kun se muulonkin oli hakenut sillä samalla veneellä vasikan aina. Eikä tapahtunut mitään semmoista onnettomuutta. Seurakuntakodissa oli sitten muistotilaisuus. Siellähän oli ihmisiä yllättävän paljon. Kyllä ikävältä vieläkin on tuntunut. Tätä tiedä, miten vanhaksi tämä nyt elää sitten. Kyllähän tämä nyt osaa ajatella vaikka mitä. Että tämä kun näkee, kun minä laitan jotain erilaista vaatettakin päälle, niin heti tämä tulee katsomaan ja silloin ulos. Että minä, että se lähtee kylään varmaan nyt. Että. Niin, että kyllä tämä jo näkee niin kuin ulospäin, että kyllä se tänään varmaan lähtee, niin tämä on jo niin valppaana lähtemässä aina.
Viikkoja kestävien kelirikkokausien aikana, syksyisin ja keväisin, ei pääse veneellä eikä suksilla mantereelle. Se on odotettava niin kauan sitten aina kun se vahvistuu. Sitten otettava kirves tai jokin muu seiväs, millä lyö ensin ja sitten menee se. Sitä pääsee potkukelkalla hyvin kulkemaan. Hakemaan postitkin ja sehän menee nopeasti kelkalla tuosta. Miten se elämä on täällä mennyt talvella? Kyllähän se on mennyt aika hyvin. Se tekee aina huushollit ja laittelee ruokia ja antaa vettä ja puita. Siinähän se päivä sitten kuluu. Ei ole ollut mitään vaikeuksia tiellä, että vesi on riittänyt ja puita on ollut. Että ei ole ollut kovia pakkasia tänä vuonna. Onko ollut semmoisia pitempiä jaksoja, että ette ole tuolla kylilläkään? No onhan niitä aina, niin kuin kelirikkoaikakin on. Silloin oltava ainakin viikko toista, ettei pääse mihinkään. Nythän oli ja toista viikkoa, ettei päässyt postiakaan lukemaan. Minä torstaina viimeksi kävin kirkonkylässä. Minä suksilla hiihin tuon 7 kilometrin matkan ja sitten kävelin sitten sen maamatkan sinne linja-auton. Tekisikö se mieli muuttaa sinne Joutsaajaan? No ei, minun on yhtään tehnyt mieli muuttaa sinne. Että kyllä se täälläkin menee aika hyvin. Että Onko täällä mukavampaa? minä en ole siellä kirkolla nyt asunut, että minkälaista siellä olisi. Niin. En tiedä, miten mukavata siellä sitten on. Ei ole tullut koskaan semmoista halua, että pitäisi maailmalle päästä. No ei ole koskaan tullut semmoista halua. Entäs nuorempana, oliko semmoisia haluja? No ei minulla ollut silloinkaan mitään halua. Että Rauha jatkaa nyt yksin saaren elämää. Hän ruokkii eläimet niityn kuivatulla sadolla, lannoittaa niittyä eläinten lannalla. Hän lämmittää, tekee ruokaa, noutaa vettä. Tätä on ollut koko elämä. Tätä on elämä, kunnes se katkeaa. Kuka niittää ensi kesänä? Ilman niittyä ei ole elämää. Ilman ihmistä ei ole niittyä.